Tervetuloa minunkin puolestani kestävän matkailun osaamismerkit verkkokurssille. Minun nimi on Eleonora Alareesto ja tämän luennon aiheena on Ellisääme kulttuura eli elävä saamelaiskulttuuri. Luennon sisältö koostuu tänään Saamenmaan matkailusta ja siihen liittyvistä asioista. Käydään vähän läpi myös saamelaiskäräjien eettisiä ohjeistuksia, kulttuurisensitiivistä matkailua sekä mitä tarkoittaa elävä saamelaiskulttuuri. Aluksi ihan muutama perusasia Saamenmaasta. Saamelaisethan ovat Euroopan ainoa alkuperäiskansa. Ja tässä kuvassakin näkyvä saamelaisten kotiseutualue ulottuu Norjan, Ruotsin, Suomen ja Venäjän alueelle. Ja kokonaisuudessaan Saamenmaalla puhutaan 9 elävää kieltä, joista 3 puhutaan Suomessa, eli inarinsaamea, pohjoissaamea ja kolttasaamea. Saamelainen kulttuuri perustuu perinteisiin elinkeinoihin, kuten poronhoitoon, kalastukseen, metsästykseen, marjastukseen, käsitöihin, ja tämä kulttuuri ja elinkeinot siirtyy ylisukupolvisesti vanhemmilta lapsille suullisena ja ruumiillisena perinteenä. Ja Saamenmaalla on monia moderneja uhkia, kuten esimerkiksi maankäyttö, ekstraktivismi, vihreä siirtymä, kaivosteollisuus sekä liikaturismi. Tämän luennon punainen lanka ja pääsanoma kuitenkin on se, että saamelaiskulttuuri on ensisijaisesti elävää kulttuuria, ja se tulee tämän luennon aikana vähän aukenemaan sitten, että mitä se enemmän sitten tarkoittaa. Lyhyesti vähän Saamenmaan matkailusta. Matkailuhan on Saamenmaan suurin elinkeino, ja tällä elinkeinokentällä ei pelkästään toimi suomalaisia ja saamelaisia yrittäjiä, vaan myös ulkomaalaisia yrittäjiä. Saamenmaalla kuitenkin ilmenee erilaisia maankäyttökonflikteja perinteisten elinkeinojen, matkailun, eri sidosryhmien, paikallisyhteisöjen sekä maankäyttöhankkeiden välillä. Myös liikaturismilla on omat ekologiset, sosiaaliset sekä kulttuuriset vaikutuksensa. Lapin matkailulla on kuitenkin myös ongelmallinen menneisyytensä, joka on perustunut saamelaisten kulttuuristen elementtien riistoon sekä eksotisointiin. Ja muutama esimerkki tällaisesta haitallisesta representaatioista on feikki Lapinpuvut eli käktik, Lapin kasteet, tällaiset myyttiset seremoniat, joilla ei kyllä ole mitään tekemistä saamelaisuuden kanssa, sekä villi koskemattoman puhtaan erämaan myytti. Näistä lisää ihan pian. Ja tällaisesta haitallisesta representaatiosta on hyvä aloittaa, koska tämä on minun mielestä erittäin havainnollistava kuva, mitä pahimmillaan tällainen haitallinen representaatio voi tehdä. Tässä on still-kuva Visit Finlandin mainosvideosta vuodelta 2015, ja tästä kuvasta voidaan heti tulkita aika monen asian olevan pielessä. Saamelaiset on kuvattu tällaisessa likaisessa kammissa, naamat noessa viitaten tällaiseen primitiiviseen ja likaiseen kulttuuriin. Täällä on tällainen shamaani pukeutuneena eläinluihin ja eläimen nahkoihin paukuttamassa rumpua. Ja se, mikä tässä vähän pistää myös silmään, on, että miksi näillä saamelaisilla on tällaiset käktit päällä, jotka yleensä puetaan häihin, ja he ovat kuitenkin täällä likaisessa kammissa hääräämässä. Ja tämä video on tosiaan tullut vasta 2015, eli ei kovin kauan aikaa sitten. Eli se vähän kertoo, että kuitenkin vaikka suurin ongelmallinen menneisyys on osittain jo takanapäin, tällaisia lipsahduksia kuitenkin edelleen tapahtuu. Ja tulen näyttämään tässä nyt saamelaistaiteilija Sunna Kittin kuvia, jotka hän on tehnyt saamelaiskäräjien eettisiä ohjeistuksia varten. Ja tämä ensimmäinen kuva on eräänlainen jatkuma tälle edelliselle kuvalle. Tässä vasemmalla voidaan nähdä jälleen eläinluihin pukeutunut ilmeisesti saamelainen shamaani paukuttamassa rumpua. Mutta tässä kuvassa on yhtäkkiä moni muukin asia pielessä, koska tässä on yhdistetty tällaista eksoottista kuvastoa monista alkuperäiskansakulttuureista matkailijoita miellyttääkseen ja kosiskellakseen. Täällä on muun muassa Amerikan alkuperäiskansojen unisieppareita, ja he ovat tällaisessa inuiittien iglussa. Tässä oikealla taas on nimenomaan sitä elävää saamelaiskulttuuria, eli täällä on käynnissä musiikkifestivaalit, Iais Idja alkuperäiskansamusiikkifestivaali,
Siellä on saamelaisia ja matkailijoita yhdessä nauttimassa musiikista ja festareista. Duojar, eli käsityöläinen, on paikalla myymässä käsitöitään. Ja tämä on tällainen turvallinen ja aitoon saamelaiskulttuuriin perustuva kommunikaatio- ja vuorovaikutusympäristö. Tässä on myös muutama Sunnan kuva havainnollistavista tällaisista tilanteista, missä saamelaisia kulttuurielementtejä on hyväksikäytetty matkailussa. Tässä on jälleen sovitettu haskit yhteen saamelaisten kanssa, vaikka haskeilla ei oikeasti ole mitään tekemistä saamelaisuuden kanssa. Ja tässä oikealla on myös tällainen tyttö, jolla on yhtäkkiä miehen lakki päässä. Eli nämä molemmat takit on tällaisia feikkitakkeja, joilla tällaista eksoottista saamelaiskuvastoa jälleen rakennellaan matkailijoita varten. Halusin näyttää myös tässä alkuun oikeita saamelaispukuja eri alueilta. Tässä vasemmalla on Inarin saamelaiset puvut ja oikealla Enontekiön puvut. Ja erittäin koristeellisia pukuja, joten on helppo nähdä, miksi esimerkiksi täällä vasemmanpuoleisessa puvussa on otettu elementtejä Enontekiön puvusta tässä oikealla koristeellisesta hulpasta. Vasemmalla on Vuotson puvut, mitä itsekin käytän, ja oikealla kolttapuvut. Ja tässä on vielä Utsjoen puvut. Vasemmalla on perinteinen verkat-käkti, joka on vähän paksumpaa kangasta. Tässä keskellä on käsikäkti, eli kesäkäkti, se on hieman ohuempaa kangasta, ja oikealla on vielä miesten puku. Ja kun näitä pukuja katsoo, niin heti huomaa, että näissä on suuria alueellisia eroja, sillä saamenpuku ennen kaikkea kertoo kantajansa kotiseutualueesta, perheestä, onko tämä kyseinen naimisissa vai sinkku, ja myös jopa ihan mielentila, että millä tuulella onko juhlatuulella, onko vähän hillitympi tunnelma, esimerkiksi häät tai hautajaiset. Käkti kertoo paljon kantajasta, niin se on hyvin henkilökohtainen vaate. Ja tässä nyt on molemmat puvut sitten yhteen tuotuna. Vasemmalla on tällainen feikki pilapuoti, karnevaaliasu, ja oikealla on enontekiöläisen naisen puku. Kuten huomaatte, on paljon suuria eroja näiden pukujen välillä. Tässä on myös vähän lisää tällaisia karnevaalifeikkikäktejä, mitä vuosien varrella on esimerkiksi mediassa esiintynyt. Vasemmalla poseeraa Miss Suomi, keskellä on still-kuva Grind-videoteoksesta, joka näytettiin Kiasmassa muutama vuosi sitten, ja oikealla on alppihiihtäjä Tanja Poutiainen edustamassa Suomea yllättäen saamenpuku päällä. Tässä on myös vähän eräänlaista worst case scenariota, mitä tapahtuu, kun Saamenmaan kapasiteetti ei vain riitä ylläpitämään näitä matkailijamassoja, mitä esimerkiksi ennätystalvet ovat nytten paukuttaneet. Tämä johtaa lukuisiin ekologisiin ja sosiokulttuurisiin vaikutuksiin. Kuvassa voidaan nähdä esimerkiksi luonnon saastumista ja eroosiota, myös vapaa-ajan kalastajia ja urheilukalastajia tulee joille ja järville, jotka kalastavat paljon ja häiritsevät paikallisten elinkeinoa. Turistien bussi on pysähtynyt valokuvaamaan paikallisten hautajaisia, joka on erittäin yksityinen ja herkkä tapahtuma. Turistit tunkeutuvat kotipihoille ottamaan kuvia ihmisten kodeista ja myös salakuvaavat kylällä ihmisiä käkteissä. Ja kaikki nämä asiat johtavat myös paikallisten vastareaktioon sitten turismiin, että tulee sellainen tunne, että me emme enää halua turisteja tänne, kun näitä haittavaikutuksia piisaa lukuisesti. Voimme myös nähdä juuri tällaisen matkamuistomyymälän tuossa keskellä, jossa on myynnissä tällaisia saamelaiskulttuurielementtejä yhdisteleviä matkamuistotuotteita. Tässä on sitten vastakuva tälle edelliselle kuvalle, mitä tapahtuu, kun matkailijoita onkin sopiva määrä ja matkailu toteutetaan kestävästi, vastuullisesti ja kulttuurisensitiivisesti. Luonto pysyy puhtaana, paikalliset voivat edelleen harjoittaa omia elinkeinoja, kuten Inarissa vaikka kalastusta. Matkailijat hakeutuvat asiallisiin matkailuneuvontakeskuksiin oppimaan oikeaa tietoa paikalliskulttuureista ja saamelaisista. Saamelaiset saavat itse rauhassa pitää häitä ja hautajaisia pelkäämättä, että heitä valokuvataan.
ja voivat myös kulkea kylän raitilla käkteihin somistautuneena ilman pelkoa, että joku tulee ja salakuvaa. Tämä kuva on myös hyvin havainnollistava tästä villin koskemattoman erämaan myytistä, mistä puhuin aiemmin. Tässä vasemmalla näemme pohjoisen, joka on eläinten maata ja koskematonta luontoa. Ja tällainen tietty mielikuva perustuu tällaiseen terra nullius-ajatukseen, joka perustuu ajatukseen, että luontoalueet ovat ei kenenkään maata. Todellisuudessa asia ei kuitenkaan ole näin, sillä kaikki nämä maat ovat ylisukupolvisia nautinta-alueita saamelaisille, eli tietyt perheet kalastavat tietyissä paikoissa, marjastavat tietyissä paikoissa, ja näitä maa-alueita on satojen vuosien ajan hallinnoitu siidajärjestelmien kautta, joka on saamelainen poronhoitojärjestelmä, joka myös perustuu luonnonresurssien käyttöön ja jakamiseen. Eli jokaisella perheellä on omat paikkansa, mistä hakea hillat ja lähteä kalaan. Sanotaanko nyt vaikka näin. Tässä on muutama tällainen kuva myös, että miten elävä saamelaiskulttuuri näkyy omassa elämässäni. Se tarkoittaa käsitöiden tekemistä, yhteisöllisyyttä, eli perheitä, ystäviä, sukulaisuutta. Se tarkoittaa festareilla käymistä. Nyt viime viikonloppunakin olin Käpmäkovaht elokuvafestivaaleilla. Se tarkoittaa Saamenmaalla vierailua monta kertaa vuodessa ja esimerkiksi ystävien kanssa kansallispäivän viettoa kaupungissa pubissa, vaikka niin kuin tuossa pari vuotta sitten mentiin ystävän kanssa olueelle, kun oli kansallispäivä. Ja se on jatkuvaa arjessa näkyvää elävää kulttuuria, jota harjoitan itse, elän ja ylläpidän oman perheeni kanssa. Ja tässä onkin juuri näitä hieman tätä yhteisöllisyyttä, mistä puhuin, koska saamelaistapahtumat ovat erittäin merkittäviä tapaamispaikkoja, että me päästään näkemään toistemme valtion rajoja katsomatta. Tässä on esimerkiksi juuri Iäis Idjo musiikkifestivaali, Käpmäkovaht elokuvafestivaali, ja sitten on myös tällaisia tietynlaisia identiteettiä rakentavia ja yhteisöllisiä tapahtumia, kuten esimerkiksi Sami Grand Prix, joka on ikään kuin saamelaisten euroviisut, joka on joka pääsiäinen. Tämä yhteisöllisyys myös jatkuu kasvokkaisesta vuorovaikutuksesta myös internettiin ja muun muassa somessa on paljon tällaisia Insta-tilejä ja TikTok-tilejä, missä vaikka tehdään tällaisia sketsejä ja vitsejä ja meemejä jokapäiväisestä elämästä saamelaisena. Ja tällaiset meemit ja videot myös tuovat meidät yhteen myös onlineissa. Sitten vähän saamelaismatkailun eettisistä ohjeistuksista. Suomen saamelaiskäräjät julkaisivat vuonna 2018 nämä ohjeistukset, joiden päätavoite on poistaa saamelaisuutta hyväksi käyttävä matkailu sekä matkailun kautta leviävä saamelaisia koskeva väärä tieto. Ja toinen pääpainopiste on turvata matkailun ulkopuolisen väestön kulttuurikäytännöt ja perinteet. Ja keille nämä ohjeet on tarkoitettu? No ensisijaisesti saamelaisyhteisön ulkopuolisille toimijoille, jotka toteuttavat saamelaiskulttuurin matkailullista tuotteistamista, esittämistä ja viestintää sekä saamelaisten kotiseutualueelle saapuville vierailijoille. Ja tässä on nämä 7 toimintaperiaatetta, käydään nämäkin läpi nopeasti. Ja nämä toimintaperiaatteet perustuvat saamelaisen kulttuuriperinnön arvon ja rikkauden tunnustamiseen ja kunnioittamiseen, kulttuuriperinnön suojeluun ja sen ylläpitämiseen myös tuleville sukupolville, kaikkia osapuolia hyödyttävä yhteisymmärrys ja yhteistyö, saamelaismatkailussa esiintyvien ongelmakohtien huomioiminen ja korjaaminen, positiivisten vaikutusten maksimoiminen saamelaisväestöön, kulttuuriin ja ympäristöön, vastuullinen ja eettisesti kestävä markkinointi ja matkailuviestintä sekä korkealaatuiset matkailijakokemukset, jotka perustuvat sitten laadun varmistukselle. Ja ei voida oikeastaan puhua eettisistä ohjeistuksista ilman, että nostetaan myös esiin kulttuurisensitiivisyyttä, joka on ikään kuin jatkumoa jo tutuille vastuullisuudelle ja kestävyydelle. Kulttuurisensitiivisyys perustuu sanalliseen ja ei-sanalliseen kommunikaatioon ja vuorovaikutustilanteisiin. Ja näissä tilanteissa erityisen tärkeää kulttuurisensitiivisessä mielessä
on monimuotoisuuden kunnioitus sekä oman kulttuuritaustan reflektointi, avoimuus, kärsivällisyys sekä kiinnostuksen osoittaminen myös muita kulttuureja kohtaan. Ja mitä tämä kulttuurisensitiivisyys nimenomaan Saamenmaalla tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ymmärretään saamelaiskulttuurin olevan elävä saamelaiskulttuuri, joka ei ole mikään staattinen asia, vaan erittäin dynaaminen ajassa ja ajan hengessä sekä uusiin olosuhteisiin mukautuvaa kulttuuria. Se ei ole jokin staattinen historiallinen asia, joka pysyy koskemattomana ja muuttumattomana vuodesta toiseen, vaan elävä saamelaiskulttuuri hengittää ja elää aina uusia aikoja. Se tarkoittaa myös Saamenmaan tunnustamista, saamelaisen kotiseutualueen tunnustamista sekä kulttuurisen, henkisen ja ylisukupolvisen luontosuhteen ja valtionrajaa katsomattoman perheen ja sukulaisuuden merkityksen kunnioittamista. Ja kulttuurisensitiivisyyttä Saamenmaalla on hyvä tavoitella, koska se voi auttaa rakentamaan siltoja kulttuurien välille. Miksi kulttuurisensitiivisyys Saamenmaalla on sitten niin tärkeää? Saamelaiskulttuurien hyväksikäyttö matkailussa on ollut ja on edelleen ongelmallista, ja maankäyttökonflikteja ilmenee koko ajan perinteisten elinkeinojen, sidosryhmien sekä ekstraktivistisen maankäytön, kuten kaivosteollisuuden tai tuulivoiman välillä. Ja perinteisesti, historiallisesti on ollut tällaisia tapahtumia, joissa perinteisten maiden ja vesien menettäminen eroosiolle ja kaupallisille tarkoituksille on johtanut ylisukupolvisen tiedon, kulttuuriperinnön sekä kielten katkeamiseen. Ja tästä syystä tämä kulttuurisensitiivinen ennaltaehkäisy on erittäin tärkeää perustuen juuri avoimuuteen, luvan pyytämiseen, kunnioittamiseen. Ja se voi toimia työkaluna saamelaiskulttuurien hyväksikäytön, maankäyttökonfliktien sekä maiden, vesien ja kulttuurin menettämisen ennaltaehkäisynä. Ja yksi tällainen havainnollistava esimerkki tällaisesta kulttuuriperinnön ja kielten katkeamisesta on esimerkiksi Lokan tekoaltaan rakentaminen, joka huuhtoi Sompion alueen allensa. Ja tämä Lokan tekoaltaan rakentaminen johti mittaviin ylisukupolvisiin traumoihin, jotka ovat johtaneet sitten kulttuurin ja kielen katkeamiseen. Ja nämä vaikutukset ovat edelleen nähtävissä saamelaisyhteisössä. Ja sitten lyhyt yhteenveto. Kulttuurisensitiivisyyteen on hyvä pyrkiä liikkuessa saamelaiskylissä, luonnossa sekä pyhillä paikoilla ja tunnistaa ja tunnustaa myös tällaiset feikkituotteet, feikkipalvelut, jotka eivät varsinaisesti liity saamelaiskulttuureihin, vaan enemmänkin pyrkivät niitä hyväksikäyttämään ja eksotisoimaan. Kulttuurisensitiivisyydessä olennaista on myös saamelaisen kotiseutualueen tunnustaminen ja luonnon ja kulttuurin kunnioittaminen sekä saamelaisten yritysten, palveluiden ja tuotteiden tukeminen, kuten esimerkiksi ostamalla saamelaisten tekemiä käsitöitä, kun Saamenmaalla sitten vieraillaan. On myös hyvä pyytää aina lupa ennen kuvaanottoa, ja tällaisissa vuorovaikutustilanteissa kuitenkin parempi tapa osoittaa kunnioitusta kuvan ottamisen sijasta on osoittaa kiinnostusta kohdatessa saamelaisia ja saamelaiskulttuuria. Ja muistaa myös, että jokaisen käktin sisällä on kuitenkin tunteva ihminen, joka on aika tärkeää muistaa sitten, kun festivaaleilla esimerkiksi liikkuu. Ja yleisestikin tuen ja solidaarisuuden osoittaminen saamelaisille ja saamelaisyhteisölle esimerkiksi juuri maankäyttökonfliktien, Jäämeren radan, tuulivoimapuistojen ongelmien koittaessa on hyvä myös pitää saamelaisten puolia, jotta tällaisia ylisukupolvisia kielten ja kulttuurien ja elinkeinojen katkeamisia voidaan ennaltaehkäistä. Ja loppuun voidaan vielä sanoa saamelainen iskulause "Chayet saami voina", eli näytä saamelainen henkesi. Kiihtuu. Kiitos paljon.